Jeesus on minun pomoni. Jeesus on minun pomoni. Halleluja. Hosianna. Halleluja. Hosianna. Hän on kuningasten kuningas. Hän on kuningasten kuningas. Halleluja. Hosianna. Halleluja. Hosianna. Minä palvelen Jumalaa. Palvelen elävää Jumalaa. Halleluja. Hosianna. Halleluja. Hosianna. Ketä sinä palvelet? Palvelen mahtavaa Jumalaa. Halleluja. Hosianna. Halleluja. Hosianna. Kuka on sinun pomosi? Jeesus on minun pomoni. Halleluja. Hosianna. Halleluja. Hosianna. Halleluja. Hosianna. Halleluja. Hosianna. Kiitos.